Hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät, ärade festpublik, honored guests. Eurooppa on ollut viime vuodet myllerryksessä. 2010-lukua ja sitä seurannutta paria viime vuotta on kutsuttu jopa Euroopan kriisien vuosikymmeneksi. Vuosikymmenen alun taloudellisten mullistusten jälkeen Eurooppaa koettelivat muun muassa pakolaiskriisi, Brexit sekä Unkarin ja Puolan huolestuttava oikeusvaltiokehitys. Euroopan yhtenäisyyttä ovat uhanneet myös maailmanlaajuinen koronapandemia sekä Venäjän hyökkäys Ukrainaan. Kriisit koettelevat aina yliopistoyhteisön ja minkä tahansa yhteisön ydintä, arvoja ja identiteettiä. Eurooppalainen identiteetti nojaa yhteiseen arvopohjaan ja historiaan. Yhteisiä arvojamme ovat niin kaikille yhtäläiset ihmisoikeudet kuin valtioiden oikeus itsemääräämiseen. Eurooppalaista kulttuuria kuvaa myös historiatietoisuus, jossa korostuu menneisyyden tapahtumien kriittinen reflektio. Meihin on iskostunut ajatus, että viime vuosisadan maailmansodat eivät saa toistua. Ymmärrys historiastamme ohjaa meitä toimimaan tulevaisuuden rakentamiseksi. Tulevaisuutta voi rakentaa parhaiten, kun tiedostaa, millaiselle pohjalle sen tekee. Tarvitsemme tutkittua tietoa oikeiden ratkaisujen tekemiseksi. Tarvitsemme myös uskon siihen, että voimme teoillamme vaikuttaa omaan elämäämme, ympäristöömme ja yhteiskuntaamme. Hyvät yliopistolaiset, epävarmuuden ja murrosten keskellä yliopistoilla on keskeinen tehtävä toivon tuojina. Yliopistoissa on vuosisatojen ajan sitkeästi jatkettu työtä yhteiskuntien hyväksi niin sotien, poliittisten kiistojen, kulkutautien kuin monien muiden yhteisöjämme koettelevien kriisien keskellä. Meillä on käytössämme tutkitun tiedon voima, jonka avulla voimme vaikuttaa tulevaisuuden suuntaan. Ratkaisumme on sivistys. Sivistys on sekä yliopistomme arvo että tehtävä. Yhtenä 4 arvostamme se on eettinen omatuntomme, joka ohjaa meitä oikeaan ja tuo meille jatkuvuutta sekä avarakatseisuutta. Sivistys on kulttuurin ja historian ymmärrystä ja empatiaa. Jotta voimme ymmärtää ja tutkia poliittisten järjestelmien kestävyyttä, eri kulttuureita tai ilmastokriisiä, me tarvitsemme kykyä asettua toisen asemaan. Sivistystehtävänämme vaatii meiltä aktiivista toimintaa. Uusi tutkittu tieto muokkaa maailmankuvamme ja siksi sivistyskin elää ajassa. Sivistys on tieto- ja taitovaranto, jonka pohjalta osaamme toimia ja ratkaista ongelmia. Kartutamme sivistysvarantoa kouluttamalla tulevia maailman muuttajia. Sivistys on jatkuvaa oppimista ja oman osaamisen kehittämistä läpi elämän. Tarjoamme näihin mahdollisuuden niin ensimmäistä korkeakoulututkintoaan suorittavalle opiskelijalle, akateemiselle urallaan etenevälle väitöskirjatutkijalle kuin työelämän tarpeisiin osaamistaan päivittävälle alanvaihtajalle. Tänä vuonna vietämme Helsingin yliopistossa opettajuuden teemavuotta. Tutkimukseen perustuva opetus on yksi yliopistomme 3 perustehtävästä. Juuri nyt elämme pandemian vauhdittamaa opetuksen murrosaikaa. Teemavuoden aikana nostetaan esiin lukuisissa tapahtumissa ja keskusteluissa keskeisiä pedagogisia innovaatioita ja pohditaan sitä, millaista opettajuutta ja opiskelukäytäntöjä nyt halutaan ja tarvitaan. Teemavuosi on myös opetuksen juhlavuosi. Suomessa ja kansainvälisesti ainutlaatuinen huippuopettajiemme verkosto Opettajien Akatemia täyttää 10 vuotta. Opetuksen ja oppimisen laatua sekä kollegiaalista tukea vahvistava verkosto on merkittävä sivistyksen puolesta puhuja. Tätä merkkipaalua on syytä juhlia koko yhteisön voimin. Bästa publik.
Intresset för livslångt lärande och en djupare bildning har sitt ursprung i vår nyfikenhet. Nyfikenheten driver oss att söka allt skarpare bilder av universums djup med hjälp av rymdteleskop. Samma nyfikenhet hjälper oss att utveckla en sparkdräkt för spädbarn som undersöker babyns motoriska utveckling. När våra forskare arbetar för att förbättra luftkvaliteten i våra städer eller då de söker efter metoder för hållbar livsmedelsproduktion är det strävan efter kunskap och nyfikenhet som är drivkraften. När vi löser globala utmaningar med hjälp av vetenskap blickar vi år och årtionden framåt i tiden. Rättsstatscentrumet är ett kluster inom kunskap och verksamhet. Det är resultatet av långsiktigt arbete som strävar till att förändra världen. Centrumet har verkat i anslutning till universitetets juridiska fakultet sedan år 2021. Rättsstatscentrum gör den kunskap som vi har gällande rättsstatsfrågor i Finland tillgänglig för de utländska aktörer som behöver den. Vår kunskap om rättsstatsfrågor bygger på de erfarenheter som vi finländare haft under inbördeskriget och finlandisering, då vårt politiska system sattes på prov. Vi har tagit lärdom av historien. Vår toppkompetens inom detta område är ett globalt skydd för demokratin när det gäller att lösa väsentliga frågor om människors jämlikhet inför lagen. Rättsstatscentrum arbetar för att alla människor på ett hållbart sätt ska ha möjlighet till frihet, stabilitet och välstånd. Även arbetet för att lösa klimatförändringen och förlusten av den biologiska mångfalden kräver långsiktighet och framtidstro. Vårt universitet har som mål att år 2030 vara ett internationellt känt och attraktivt mångvetenskapligt centrum inom hållbarhetsforskning och hållbarhetsundervisning. Vi fortsätter arbetet som vår i somras bortgångna rektor Jari Niemelä inledde för att lösa hållbarhetsutmaningarna. Vi kommer att fördjupa oss i hållbarhetstemat bland annat på minnesseminariet för Jari Niemelä som ordnas senare i höst. Sivistystoimintana on myös yhteiskunnallista vaikuttamista. Se on oman tutkimuksen esille tuomista yhteiskunnallisessa keskustelussa, päättäjäyhteistyötä ja tieteen puolesta puhumista. Lukuisat tutkijamme ovat olleet jatkuvasti käytettävissä avaamassa niin pandemian, Brexitin kuin Ukrainan sodan taustoja kansalaisille ja päätöksentekijöille. Tämä tärkeä työ näkyy päivittäin mediassa. Se on myös olennainen perusta sille, että yhteiskunnalliset päättäjät voivat pohjata päätöksensä tutkittuun tietoon. Arvoisat kuulijat, sivistys on ainoa uusiutuva luonnonvara, joka on täysin omissa käsissämme. Se kukoistaa, jos vaalimme sitä määrätietoisesti. Meidän täytyy pitää huolta korkealaatuisesta tutkimuksesta ja siihen pohjautuvasta koulutuksesta. Suomi tarvitsee lisää korkeakoulutettuja osaajia. Korkeakoulujen aloituspaikkojen lukumäärää erityisesti Uudenmaan korkeakouluissa on lisättävä ja lisäykseen on osoitettava tarvittava rahoitus. Osaamistason nostaminen edellyttää koulutusresurssien vahvistamista pitkäjänteisesti. Tarvitsemme systemaattista lähestymistapaa ja pitkän aikavälin rahoitusohjelman, jotta saavutamme nuorten ikäluokkien yli 50% korkeakoulutusasteen. Näin varmistamme Suomen kilpailukyvyn ja menestyksen tulevaisuudessa. Hyvin ennakoitu yliopistorahoitus varmistaa tutkimuksen vapauden ja vaikuttavuuden ja vahvistaa yliopistojen autonomiaa.
Kun kotimainen rahoitusperusta on pitkäjänteisesti kunnossa, olemme myös houkuttelevampi kohde kansainväliselle tutkimusrahoitukselle. Yliopistoindeksi on näinä aikoina meille erityisen tärkeä ja siitä on pidettävä kiinni. Kotimaisia voimavaroja on kohdennettava järkevästi, jotta varmistamme menestyksemme eurooppalaisissa rahoitushauissa ja pystymme houkuttelemaan kansainvälisiä osaajia. Kun tieteen rahoitusta suunnataan laadun perusteella, tuetaan määrätietoisesti tieteellisesti vahvoja yksiköitä niiden kilpailussa kansainvälisillä tiedekentillä. Tiedepolitiikan tavoitteiden tulee näkyä myös Suomen aktiivisempana osallistumisena Euroopan unionin tutkimuspolitiikan laadintaan sekä tutkimus- ja koulutusalueiden kehittämiseen. Sivistyksen vaaliminen voi synnyttää myös yhteiskunnallista tai taloudellista hyötyä. Yliopistojen omat yrityshautomot ja tutkimukseen pohjautuvien innovaatioiden kaupallistamistoimet sekä kumppanuudet yritysten kanssa ovat tärkeä linkki korkeakoulutettujen osaajien koko potentiaalin saamiseksi yhteiskunnan käyttöön. Niitä resurssoimalla voimme toimia uusien innovaatioiden ja tutkimuslähtöisen liiketoiminnan vauhdittajina ja synnyttää kaupallistamisen, innovoinnin ja yrittäjyyden osaamista aivan uusille aloille. Dear friends of the university, a predictable and long-term approach to science and education policy guarantees our ability to bear responsibility for the development of European competence. The European Union is founded on the establishment of peace and cooperation, and collaboration among European universities have long been intensifying. The University of Helsinki is a proud member of the Una Europa University Alliance, which aims to develop a common European university of the future. Una Europa comprises 11 leading European universities with 500,000 students and nearly 100,000 staff. The study opportunities offered by Una Europa Online make the latest research-based knowledge available to millions. When we seek solutions to challenges together, we are not against each other. We are building a shared future. Collaboration is a world-changing force, and Bildung speaks for peace. The will to collaborate across boundaries stems from us. This spring, Russia's attack on Ukraine deeply affected many members of our community. The occasion elicited a tremendous willingness to help, and we quickly launched a fundraising campaign to support Ukrainian researchers and students. The proceeds have made it possible, among other things, to grant scholarships to students, enabling them to continue their studies at the University of Helsinki after the disruption in their home country. The premise of the ongoing campaign is to nurture the academic freedom of our international scholarly community and to safeguard research, teaching and studying threatened by war. So far, we have received 64,000 euros in donation from the university community, as well as foundations, businesses, and friends of the university. It is wonderful to see how our supporters share our belief in the possibility of changing the world. With the power of knowledge for the world, our university's vision is being realized through joint action. We are building bridges with the help of education. Arvoisa juhlaväki, elämän epävarmuus on näyttäytynyt meille viime vuosina uudessa laajuudessa. Samaan aikaan, kun elämme ihmiskunnan ratkaisun hetkiä ilmastonmuutoksen suhteen, lähialueillamme käydään sotaa ja meitä on koetellut maailmanlaajuinen pandemia. Vaikutukset näkyvät niin yhteiskunnan tasolla kuin yksittäisen ihmisen elämässä.
Tarvitsemme sydämen sivistystä nyt enemmän kuin aikoihin. Sivistys on sekä pääoma että tekoja, joita meistä jokainen voi tehdä maailman parhaaksi. Meidän yliopistolaisten ja yliopiston keino luoda tulevaisuuden uskoa ja siis vähentää epävarmuutta ovat tutkitun tiedon tarjoamat vastaukset ja se, että toimimme tuon tutkitun tiedon pohjalta joka päivä. Helsingin yliopistossa on yli 40 000 opiskelijaa ja henkilökunnan jäsentä. Lisäksi alumniyhteisöömme kuuluu yli 200 000 alumnia. Yhdessä me olemme valtava voima vaikuttamassa sivistyksen puolesta. Toivon kaikille yliopistoyhteisömme jäsenille intoa, toivoa ja oivalluksen hetkiä tulevaan vuoteen. Hyvää uutta lukuvuotta ja önskar alla ett bra nytt läsår. I wish you a great new academic year. Arvoisa rehtori, Your Excellencies and honored guests, ärande festpublik, hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät. On ilo olla tänään kanssanne tässä salissa, joka on nähnyt vuosien aikana tuhansittain, jopa kymmenittäin tuhansittain seppelepäisten maistereiden ja tohtoreiden kulkevan ovistaan, silmät loistaen ja elämä edessään. Samoin tämä sali on nähnyt sadoittain, jopa tuhansittain, yhtä innostuneita yliopiston opettajia, jotka liittyvät yliopistoyhteisöön tehtävään opettaa ja johdattaa opiskelijoita. Yliopisto-opetus on sitä, että me pyrimme opettamaan sellaista, mitä yhteiskunnassamme ei vielä ole olemassa, mutta jollaiseksi unelmoimme tulevan. Opetus, jota tässä instituutiossa annetaan, vaikuttaa paitsi sinun henkilökohtaiseen, myös meidän yhteiskuntamme tulevaisuuteen 100 vuoden ajan, jopa pidempään. Siksi tavoittelemme tänäkin vuonna pedagogista osaamista, jolla tiedon ja tutkimuksen lisäksi välitämme sivistyksen ja elinikäisen oppimisen arvoja. A well-known scholar in education, John Dewey, has stated that the goal of education is to enable individuals to continue their education. A noble goal I personally believe in. Opettajat ja opiskelijat, yliopiston keskeiset toimijat, osallistujat, vaikuttajat. Me emme ole kovinkaan erilaisia. Kaikkia meitä tässä salissa ja yliopistoyhteisössä yhdistää innostus, motivaatio ymmärtää meitä ympäröivää yhteiskuntaa sekä unelma muuttaa sitä, rakentaa siitä parempi. Uskon, että meitä kaikkia yhdistää myös intohimo tutkimukseen, sen tekemiseen, opettamiseen ja oppimiseen. Yliopistoyhteisömme jäsenenä olemme tottuneet sietämään keskeneräisyyttä ja omaa epävarmuutta, siis sitä, että vaikka me emme voi tietää, millainen tulevaisuutemme on, me olemme motivoituneet rakentamaan sitä yhä paremmaksi. För att man ska ha motivation att lära sig samt motivation att utveckla sig själv till en bättre lärare behövs delaktighet. Förmåga till delaktighet är inte något som per automatik finns hos en individ,
Men den är en kompetens som behöver övas upp hos pedagogen. Det du inte berättar för mig, så kommer jag att glömma. Men om du berättar och visar åt mig, så kommer jag kanske komma ihåg. Men gör mig delaktig och jag kommer att lära mig. Osallisuus vaatii siis toteutuakseen kokemusta liittymisestä ja kuulumisesta yhteisöön. Me kaikki odotamme ja toivomme. Luomme merkityksiä ja katsomme eteenpäin. Me haluamme kuulua tähän joukkoon ja ehkä hieman pelkäämme, että oma osaaminen, persoona, tapa opettaa tai opiskella ei sovikaan yliopistoyhteisömme tapaan toimia. Me iloitsemme niistä hetkistä, kun kohtaamme toisia, samanlaisia ihmisiä ja opimme tuntemaan meille vieraampia. For me at best moments in my work as a teacher are those moments when I see students enjoying, when they are laughing at cafeteria, or middle of seminar somebody suddenly sparks, "Yes, I can do it, we can do it." Inhimillisistä tunteista ilolla on mahdollisesti suurin voima tuoda yhteen ihmisiä, opiskelijoita ja opettajia. Se muodostaa yhteisöjä ja sen kautta syntyvät ne merkitykset ja merkitykselliset kokemukset, jotka muokkaavat meitä ja vaikutusmahdollisuuksiamme tulevaisuudessa. Helsingfors universitet är Finlands ledande universitet inom både forskning och undervisning. Vi kan vara stolta över att vi har de bästa studenterna och lärarna i Finland. För oss är det därför självklart att ett av universitetets strategiska teman är ett meningsfullt liv, en välmående människa samt en sund miljö. This is why I personally think we should not forget the university's great role as an educational institution. To educate means we have a great responsibility in teaching and scaffolding not only students but ourselves. Education is not something we need only for learning. Education is not preparation for life. Education is life itself. Mutta tämä hyvinvoinnin ja merkityksellisyyden tavoite ei koske ainoastaan kaukaista tulevaisuutta. Toivon, että nyt käynnistyvänä lukuvuonna yksikään opiskelija ei kohtaa syrjintää tai yksinäisyyttä. Että yksikään tutkija ei kohtaa yksin asiatonta somevihaa, eikä yksikään opettaja koe, että hän ei tule kuulluksi, tai että hänen huoleensa jaksamisesta tai työn kuormittavuudesta ei ole vastattu. Kuten osallisuuden, myös hyvinvoinnin toteutuminen on meidän kaikkien, myös yliopiston johdon vastuulla. Hyvinvointi ei ole yksilön ominaisuus. Se tehdään teoilla. Täällä yliopistoyhteisössä olemme eettisesti vastuussa toinen toisistamme sekä ympäröivästä yhteiskunnasta. Hyvinvointi on motivaation keskeinen rakennustekijä. Toivon kaikille yliopistolaisille motivoivaa lukuvuotta opetuksen, tutkimuksen ja opiskelun parissa. Muistetaan pitää huolta toisistamme ja iloita siitä, että saamme jälleen tulla tähän saliin, näihin tiloihin, kohtaamaan toisiamme. Hyvää lukuvuotta kaikille.
Arvoisa rehtori ja vararehtorit, Your Excellencies and honored guests, rakkaat opiskelijat, ärade festpublik, hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät. Suomen yliopistolain 1. luvun 2. pykälän 1. virkkeessä sanotaan: Yliopistolain mukaan yliopistojen tehtävänä on edistää vapaata tutkimusta sekä tieteellistä ja taiteellista sivistystä, antaa tutkimukseen perustuvaa ylintä opetusta sekä kasvattaa opiskelijoita palvelemaan isänmaata ja ihmiskuntaa. Musta tuntuu, että ton hienon toteamuksen sana ihmiskunta halutaan yhä useammin korvata nykyisin sanalla elinkeinoelämä. On totta, että yliopistosta valmistuvat opiskelijat ja yliopistoissa tehtävä tutkimus hyödyttää elinkeinoelämää ja siten auttaa koko Suomea menestymään. On myös totta, että 80% uusista syntyvistä työpaikoista edellyttää korkeakoulutasoista osaamista. Mua kuitenkin surettaa, että tieteen, koulutuksen ja sivistyksen itseisarvo unohdetaan liian usein liian monessa paikassa. Tieteen ja tutkimuksen kautta me opitaan ihmiskuntana yhä enemmän maailmasta ja itsestämme. Koulutuksen ja korkeakoulutuksen kautta me saadaan paitsi hyödyllistä tietoa, myös valmiuksia jäsentää ja hankkia tietoa sekä kykyä hahmottaa maailmaa. Musta myös aikaa yliopistossa itsessään tulisi arvostaa. Se on aikaa, jolloin jokainen saa, tai jolloin jokaisen ainakin pitäisi saada, kasvaa, etsiä itseään ja tehdä vaikka opintoja oman oppiaineensa ulkopuolelta. Opiskeluaikanaan kannattaa kokeilla kaikkea mahdollista uutta myös luentojen ulkopuolella. Mä suosittelen vahvasti kaikille Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan eli HYyn piirissä toimivien ainetiedekunta, harrastajajärjestöjen sekä yhteiskunnallisten järjestöjen ja osakuntien toimintaan mukaan lähtemistä. Erityisesti tänä syksynä mä haluan nostaa meidän ylioppilaskunnan edustajistovaalit, joissa valitaan ylioppilaskunnalle oma edustajisto, ikään kuin pieni eduskunta, päättämään ylioppilaskunnan tilojen ja varojen käytöstä sekä toiminnan painopisteistä. Edustajistovaaleissa jokainen yliopistolla läsnä oleva opiskelija, eli jokainen teistä opiskelijoista siis, saa äänestää ja asettua ehdolle. Muistakahan siis äänestää loka-marraskuun vaihteessa. Meillä opiskelijoilla on myös mahdollisuus vaikuttaa suoraan yliopistoon ja meidän opintoihin esimerkiksi kandiaohjelmien johtoryhmissä, joissa päätetään kandiaohjelman yhteisistä, pakollisista ja valinnaisista kursseista. Maailmassa on monia kriisejä ja ongelmia ratkottavana, joihin yliopistolla ja meillä yliopistolaisilla on mahdollisuus vaikuttaa. Yhdenvertaisuuden edistämiseen, köyhyyden poistamiseen ja ympäristökriisien ratkaisuun tarvitaan fiksuja ja osaavia ihmisiä. Parhaat uudet opiskelijat, ottakaa yliopistoajastanne kaikki irti, muuttakaa maailmaa paremmaksi ja pitäkää tieteen ja koulutuksen lippua korkealla. I wish us all a good start to the academic year. Jag önskar oss alla en bra början på läsåret. Toivon meille kaikille oikein hyvää alkavaa lukuvuotta. Kiitos.
vasten kylmää ikkunaa. Ja katson ulos elämää. Jos voisin peiton alle jäädä nukkumaan, en haluaisi mennä mihinkään. Mietin, miksi aina täytyy kouluun ennättää. Enää tuskin koskaan ehdin leijaa lennättää. No kenties ahkeruus palkitaan. Mä painan nenän vasten kylmää ikkunaa. Ja katson ulos elämää. Jos voisin peiton alle jäädä nukkumaan, en haluaisi mennä mihinkään. Vasten kylmää ikkunaa ja katson ulos elämää. Jos voisin peiton alle jäädä nukkumaan, en haluaisi mennä mihinkään. On kuulla silkin musta, ilman täysä on onnen odotusta. Jaavan nukkuu jo Argentiinan tusta, silloin tango näin kutsuvasti soi. Sen soittaa kaimen kitaralla, nuoren leivon on lyhty akkun alla. Aivan pieni ja varjostimen alla. Sen valon nähdään kun sulle laadin tän serenadin, olen valkan vaadin kaunein desire. Jos tahdot kiittää, kirkos Suoneitos suukon akkunasta, nuorin paine sen riemuin ottaa vastaan. Tähdet taivaan sen näkee ainoastaan. Yhty paino, sen silmät tunnistaa. Tunnistathan sen silmän rakkauden. Silmän nuori paine tunsi poskellaan.
ajatusta. Ilman täysä on onnen odotusta. Taasen nukkuu jo Argentiinan pussa. Teille tango, näin hiljaisena sen sulle soitan kitaralla. Tyllökkää vain varjosimen alla. Sun kukka on yksin ampun alla. Haimenelle sen onnen
Thank you.